Joo, se on torstai. Eihän tässä mitään. Tuossa otti nyt niin... Iltalehtikin otti yhteyttä. Niin tuota... Tapaukseen liittyen, kun oli vähän... Erilaista fanipostia tullut, niin... Iltalehelle siitä antoi sitten haastattelu. Ja sitten toinen, niin yksi tuota niin... yritys tai tämmönen, niin sitä ei paljasteta vielä mikä on, niin ne laittaa mulle niin riistakamera. Niin ruvetaan lyömään vähän kameravalvontoa tänne, minä laitan sitten itsekin lisää, yhden lisäkameran, riistakameran lisää, niin lyömään pikkusen kameravalvontoa tänne pihapiiriin ja näin, niin eiköhän siinä ruppe sitten niin kaiken maailman nistien ja hippien ja hippejen tuota niin, pyöriminen raahottumaan vähän, kun tietää sitten itsekin, että mitä teillä tapahtuu, että jos joku tullut hiippailemaan sun muita, niin ovia koettelemaan, niin tallentuu vähän sitten ja tullut ilmi. Sitten jos itsekin ei ole kotona ja joku, niin ne on hyvät systeemit, niin tullut suoraan puhelimeen ilmoitukset ja näe, että Kuvat napsahtelloo tulla sinne ja sähköpostiin ja ties minne, niin pakko se on semmonen, kyllä se on semmonen tilanne, että kyllä se on pakko laittaa semmoset, niin tuota sitten tekee tuo mainostoimisto TKD tekee semmoset tarrat, lyhyen tarrat sitten joka paikkaan tuohon postilaatikoihin ja joka paikka, että on kameravalvonta, niin tuota jokkainen sitten älyä, jos lähtee jotta touhuamaan, että mikä on homman nimi. Tämmöisillä systeemillähän sitä mennään sitten eteenpäin. Mutta tuota niin... Olisi pitänyt tosiaan jo aikoja sitten laitto. Silloin olisi pitänyt laitto, kun se tuli se kirje. Sillä joku halusi tulla... Se kirje, että joku halusi tulla... kahtomaan, kun minä ja vaimo naija, niin silloin olisi pitänyt se... Se kirje tuli postilaatikkoon, niin siinä vaiheessa olisi pitänyt ruveta kamerata lyömään, että tietää vähän mitä tapahtuu. Mutta viimeistään nyt, kun tuli tämä viimeisin vaniposti, niin nyt on korkea aika. Niin sitten laittoi semmoset systeemit, niin tietää vähän. Pysyttää niin sanotusti kartalla sitten. Joo. Että semmoista, eikö tässä tämän kummasempia. No ei myö, nyt sinne vettä laitet. Sitten paljon puhistetaan tuossa, tai paljon laitetaan uudet veet. Veet, ja mulle tuli tuolta hyvän kaupan paikalta, niin puhistussetit sitten, mitkä lyyvää. Millä suohan sitten joka kerta, niin laitetaan semmonen hurisemman sinne, niin se sitten puhistaa työn resiipysyön. Tai mitä tekkökkä, mutta tullut sitten veestä tuossa uintikeleiposta. Ja näin. Me pitää lähteä niin rilli puhistamaan tuossa ja pikkusen makkarata tuossa hurraatto ja näin pois päin. Työpäivä on tosi ihan polukassa ja kuhendaaliahan siltä tuli tänne ja uutta jaksoa viritellä ja huomenna pitää lähteä ahventa kahtomaan vähän tuosta ahventa vähän vilikasemmat, että joko sillä ahvenen pää kuikistasi jostain raosta. Näin se homma eteen. Joo, sehän oli se kadonnut henkilö nyt, niin islamilainen, joka oli kadouksissa, niin henkirikoksen uhriksi joutunut, niin on senkki, sehän oli taksia ajo se mies, niin on ollut monesti aikoinaan niin sentin kyyvissä, niin tuota on sitä kaikenlaista rottoa tähän maailmaan mahtuu, että tuota se, halapa se on tuo ihmishenki, että siinä menetti henkensä entinen tuota akkansa ja sen nykyinen ukko, niin olivat pistäneet kylymäs ja ruumista eivät ole löytänyt, mutta verinen aato on löytynyt. Tuota,
Niin on, ne, on kaikenlaista rottoista on ja minä jos osin piättelaa, että mitenkä mä en enää sata, onko se niin kukaan toisen hengen riistä, niin se istuu siellä vankilassa päivästä päivää loppuelämänsä, tulematta ikinä lomille tai mitään muutakaan. Niin se pitää se laki olla. Toisen mennään tappamaan, niin, ja tuolla varsinkin houkuteltu ja suunniteltu oikein houkuteltu johon, niin, ja sitten pistänneet kylmässä ja pieksänneet, ja mitä liet tehneetkä, niin päivästä päivä eikä ikinä pihalle. Niin se pitäisi mennä, eikä mitään. Elikaatisen suomat sitten ja Suomen laissa niin puolet istuivat ja pääsivät pihalle. Ja tuota, ihan naurettavia lakeja Suomessa. Ihan naurettavia. Ei mitään muuta kuin linnaa ja päivästä päivää eikä ikinä pihalle. Niin siinä voi miettiä sitten, että mitä tuli tehtyä. Ihan naurettavia. Kaikki varsinkin kaikki niinku lasten kohdistuvat rikokset. Nyt on Iltalehdessä jatkuvan, kun pikkuvaavoja tappavat ja 2-vuotiaita ja omat vanahemmat, niin sama homma. Päivästä päivään ja ei ikinä pihalle. Tämä on se jännä tämä Suomen laki, kun se suojellaa tämmösiä rottia. Ja vielä enemmän suojellaan näitä lasten kohdistuvia, jotka tekee lapsille, jotta oli se seksuaalirikollinen tai muu, niin sitten ne vankilla joottu, niin siellä ovat suojelu piässävät semmoiselle osastolle, missä niitä suojellaan. Vankihien arki, tuossa vankihien arkiahan on semmoinen, että jos ne pistettäisiin sinne tavalliselle osastolle, niin nehän pääsisi hengistä heti. Turpaan saisivat jakaa pää. Mutta tuota, ei mitään suojeluosastoja, kun nekin seksuaalirikolliset, niin samalle osastolle vaan. Siellä se luonnonlaki se leviääpä tai ei. Ja se on jännä, kun suojellaan ja näin. Semmosia rottia. Mutta niin se on. Se on harmi. Varsinkin harmittaa tuo kyllä tuo taksimies, että nuin pääs hengittää. Entinen akka ja uusi mies, niin tehneet sille jotta ja piilottaneet sitten ja sitten eivät ilmeisesti ruppee kertomaan, että missä se on se. Eivät ruppee kertomaan, että missä ruumis on. Siinäkin on laki, jos et ruppe kertomaan, missä ruumis on, niin sähkö tuolla. Kuoleman tuomio pitäisi olla kansanlaissa. Se ei ole se paras, kun se olisi. Kuoleman tuomio vaan ja jos tapaat jonkun, niin kuolet itsekin. Mutta semmoista se on. Vituuttais aatella. Vituuttaa lukkee niitä aina, kun varsinkin lapsiin kohdistuu näitä juttuja, niin kyllä se pistää vihaas. Katsotaanpas, mitä täällä meikäläinen on. Meikäläinen on täällä taas tekemässä, mitäs meillä tällä kertaa on täällä. Tapolan barilla. Aurella. Siinä on taittella aurajuustoa. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Tuossa on vettä. Tiellä pitää olla vettä tiellä. Tuonne pitää olla vettä laittaa. Joo. Siinä ne aurilla tulee. Mutta eipä tässä. Tämän kummosempia voi jää. Lopetella näihin kuviin ja tunnelmiin ja tuota vähän pientä
pätkeä tässä nyt ja kuulumisia. Mutta odotellaan tosiaan riistakameraa ja katsotaan sitten kuka on lähettäjä. Ette ikinä usko kuka sen lähettää. Voitte koittaa arvata, että kuka lähettää riistakameran, mutta niin ette varmasti arvo. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin.